sulle prossine pokalle. Se oli. Hei, jengi! 6. helmikuuta tapahtuu teidän elämässä jotain ihan vitun merkittävää. Meiltä ilmestyy uusi levy. Pankaa kalenteri ylös. Ja laittakaa se kalenteri ylös niinku vittu nyt! Kelpaisko jos soitettaisiin jotain uusia biisejäkin? Nyt saa ihan kuunnella ihan sillä tavalla kuin haluaa ja kannustaa sillä tavalla kuin haluaa. Keskittyneesti voi kuunnellakin. Ei loukkaannuta, jos ette ole kuin ihan elämölönä. Kuunnelkaa, nauttikaa, omaksikaa ja laittakaa kalenteri ylös 6. helmikuuta.